Uintivalkku Heidi täällä, moikka! Tällä videolla mä tuun näyttämään sulle askel askeleelta, että miten sä puet märkäpuvun oikeaoppisesti ja aikaa säästäen, sekä myös miten sä riisut sen ja mitkä on semmoset ensimmäiset huoltotoimenpiteet sille märkäpuvulle, että se kestäisi siinä sun käytössä myös mahdollisimman pitkään. Ja ihan eka puhutaan vähän siitä, että mitä ottaa huomioon silloin, jos sä oot nyt tällä hetkellä ostamassa sitä sun ensimmäistä märkäpukua. Aloitetaan siitä, että onko se märkäpuku nyt täysin pakollinen sitten siellä avovedessä. Ei ole. Mutta kyllä täytyy sanoa, että täällä Suomen olosuhteissa niin se on kyllä aika tärkeä lisä avovesiuimarille, koska juurikin se märkäpuku lämmittää ja sen käyttö voi just pidentää sitten sitä sun avovesiuintikautta, just kun ilmat alkaa sitten viilenemään. Ja märkäpuvulla on muitakin hyviä ominaisuuksia, joista mä kerron kohta lisää, mutta mihin se perustuu se märkäpuvun lämmittävä vaikutus, niin märkäpuvut on valmistettu pääasiassa neopreenista ja ideana niissä on just se, että sinne märkäpuvun alle pääsee semmoinen ohut vesikerros, joka sitten lämpiää sun oman kehon lämmöstä ja näin pitää sitten sut lämpimänä. No mitkä on sitten ne oleellisimmat asiat, mitä ottaa huomioon silloin, kun sä oot valitsemassa sitä ihan ensimmäistä märkäpukua itsellesi, niin näitä asioita on oikeastaan 3. Ja ensimmäinen niistä on koko, eli istuvuus, eli miten hyvin se märkäpuku istuu sinne sun päälle. Tässä tulee tiettyjä haasteita, koska sen tulisi olla sen märkäpuvun kuitenkin semmonen aika napakka joka puolelta, mutta sun käsien pitäisi kuitenkin pystyä liikkumaan siinä hyvin. Ja erityisesti ranteiden ja tämän kaula-aukon pitää istua hyvin, ettei sinne märkäpuvun alle sitten mene taas liikaa vettä. Ettei se vesi sitten hölsky siellä märkäpuvun sisällä uidessa. AquaAction.fi-verkkokaupan sivustolta sä itse asiassa löydät koko oppaat Orkan ja Arenan märkäpukuihin. Ja mä linkkaan ne itse asiassa tonne kuvaukseen, niin sieltä pääset sitten tutustumaan niihin lisää. Ja kyllä mä itse myös suosittelen sitä, että olisi hyvä ainakin paria erilaista märkäpukua päästä kokeilemaan, niin sä saat vähän tuntumaan siitä, että miltä ne tuntuu päältä. Ja yleensä kun tämmöisiä käytettyjä pukuja testaa, niin ne on vähän helpompi pukea, kun ne on jo vähän löystynyt. Että sit uudet puvut on aina pikkasen tiukempia, niin se on hyvä pitää mielessä. Myös AquaActionin myymälässä pääsee sovittamaan muutamia märkäpukuja. Toinen asia, mikä ottaa sitten siinä huomioon siinä märkäpuvun valinnassa, on kelluttavuus. Eli mitä enemmän se märkäpuku kelluttaa, sitä enemmän se auttaa sua ylläpitämään sitä uintiasentoa ja tuo myös sitä itsevarmuutta sulle siihen uintiin. Ja erityisesti jos sä oot aloittelija, sulla ei ole vielä kovin paljon kokemusta siellä avovedessä, sä oot just hiljattain opetellut sen esimerkiksi sen vapaa-uinnin niin, että se on vielä vähän sellaista jännittävää, että ihan kovin pitkää matkaa et pysty sitä uimaan, niin silloin just tämmönen kelluttavampi märkäpuku on sun valinta ihan siitä syystä, että se tuo sulle semmoista turvaa sitten myös siellä vedessä ja auttaa sua myös sitten parantamaan sitä sun uintitekniikkaa. Esimerkiksi Orkan Float ja Arenan Thunder puvut on sellaisia, joissa on enemmän sitä kelluttavuutta niin jaloissa kuin sitten täällä ylävartalossa. Ja kolmas asia, mikä sit sun kannattaa ottaa huomioon, on taas sit joustavuus. Ja erityisesti siinä vaiheessa, jos sä oot jo vähän kokeneempi uimari, eli sulla on tekniikka jo semmoisella riittävällä tasolla, että käsiveto pelaa, eli täällä yläkropassa saisi just olla enemmän semmoista joustavuutta, mutta sit ehkä sulla voi olla kuitenkin vielä haasteita siinä, että jalat ei meinaa pysyä ihan siellä pinnalla, niin sitten taas kelluttavuutta enemmän tänne alavartaloon, niin vois toimia. Ja tämmöisiä pukuja, joissa on enemmän joustavuutta yläkropassa, mutta kuitenkin kelluttavuutta siellä alakropassa, niin on Orkan Flow-puku ja Arenan Storm. Ja sitten me päästään siihen, että miten sit pukea se märkäpuku oikeaoppisesti päälle, askel askeleelta ja vielä niin, että sä säästät siinä vähän aikaa. Ihan ensimmäisenä, älä revi pukua päälle kiireessä. Se on niinku ihan ensimmäinen sääntö, eli ota sille aikaa. Ja toinen on sitten se, että ota kaikki korut, sormukset, kellot pois. Myös pitkät kynnet tekee helposti reijän tosiaan siihen pukuun, eli kaikki tämmöiset, mitkä saattaa tehdä reikää siihen pukuun, niin kannattaa poistaa. Ja sitten katso, että sulla on kuiva alusta, esimerkiksi pyyhe siellä jalkojen alla, ja sitten puuvillahanskat. Ainakin Orkan pukujen mukana tulee tämmöiset puuvillahanskat, joita kannattaa käyttää ainakin silloin, jos sulla on vähänkin pidemmät kynnet. Ja itse on kyllä todennut, että mulle tulee itsellä ainakin turvallisempi olo, kun mulla on noi hanskat kädessä, niin ei sitten vahingossa repäse sitä kallisarvoista pukua heti rikki. Mutta se, että mistä aloitetaan, niin aloitetaan sieltä lahkeista tai pultuista, niin kuin meillä Etelä-Pohjanmaalla sanotaan. Ja puku kannattaa olla tällä lailla väärinpäin.
Tämä on itse asiassa semmoinen uusi vinkki itselle, ja tätä kun tässä videolla testasin, niin toimi hyvin. Eli sieltä saa tosiaan paremman otteen kuin sitten tuolta ulkopuolelta. Eli kannattaa pitää tätä pukua tällä lailla väärinpäin, niin saa helpommin sitten vedettyä sitä yllensä. Mutta ensiksi tosiaan molemmat jalat niin, että ne molemmat lahkeet on siellä pohkeen puolessa välissä. Ja tosiaan, jos sulla on pitkät jalat, niin nosta vaan ihan kunnolla ylös, koska tavoite on se, että me saadaan sitten tämä puku heti kerralla niin, että se haara tulee ihan sinne ylös asti, että se ei jää mitenkään roikkumaan. Et se on semmoinen ensimmäinen tavoite. Mutta tosiaan sitten rullataan vähän kerrallaan, poimu kerrallaan, pienissä erissä, vähitellen, eli ei kannata yrittää repiä isoja pätkiä kerralla, vaan ihan maltilla, pienissä osissa rullaten, niin silloin se sujuu paremmin. Mutta kyllä täytyy sanoa, että kyllähän tässä sitten lämmin tulee, kun tätä tässä rullailee vähitellen, ja välillä on ihan hyvä vähän pitää taukoa ja vähän ravistella käsiä. Mutta sitten kun päästään tuohon lantion alueelle, niin sitten kannattaa vähän liikuskella, että saa sen lantion kohdan sieltä ylös ja just tarkistaa sitten, että se haaraosa on ihan siellä haaroissa, eli ihan ylhäällä asti. Ja sitten voi niitä poimuja sieltä vielä sit suoristella ja korjailla niin, että se alakroppa on sitten hyvin paikallaan. Ja sitten voi pitää vaikka pienen juomatauon tässä välissä. Sitten kun me ollaan toi lantion kohta saatu, niin sitten alkaakin hihojen laittaminen. Ja tässäkin on se, että me on heti tavoitteena saada se hiha mahdollisimman ylös. Eli että me saadaan se kainalon kohta oikealle kohdalle heti. Ja se onnistuu niin, että kun pujoutat ton käden tuolta hihasta, niin vedä se ranteen osa mahdollisimman ylös niin, että ranteet näkyy kunnolla. Et mulla on tää puku, niin tää on aika tiukka tosta ranteista. Niin se ei kovin ylös tullut, mutta se jo riitti, että ne ranteet näkyy kunnolla, niin sitten sen sai hyvin tonne kainaloon asti. Ja tässäkin taas sitten se, että rullataan vähän kerrallaan, poimu kerrallaan ja ojennellaan sitä kättä tonne ylös, että sitten saadaan se olkapään kohta ja kainalon kohta sinne kunnolla. Toiselle kädelle sitten sama homma, että saadaan sieltä rannen näkyviin ja sitten sieltä vähitellen. Ja tosiaan varovasti kannattaa ottaa kiinni niistä hihoista, ettei tosiaan vahingossa tee reikiä. Et voi myös tällä lailla niin kun silittää niitä ryppyjä sitten pois. Mutta sitten kun sä oot saanut kaikki poimut sieltä suoraksi sieltä hihoista, niin sitten seuraavana meillä onkin sitten se vetoketjun laittaminen kiinni, ja tässä voi tosiaan kaveri myös auttaa tarvittaessa, mutta kun mä tätä kuvasin, niin minä kuvasin tämän ihan ilman apua, niin tärkeää on kuitenkin se, että kädet taakse, lavat yhteen, ja kyllä sen vetoketjun saa sitten itsekin, mutta riippuu vähän siitä, että kuinka tiukka se on, että ei ole kuitenkaan tarkoitus rikkoa sitä vetoketjua. Mulla onnistui laittaa nyt tämä vetoketju myös itse kiinni, kun ottaa tuolta narun päästä kiinni, ja sitten tosiaan kädet takana, lavat yhdessä ja veto. Naru on vielä tuolla ylhäällä, laitetaan läppä kiinni ja naru saa jäädä tosiaan sitten roikkumaan. Ja vähän voi vielä sitten liikuskella ja korjailla tarvittaessa sitä, että se puku tosiaan istuu sitten hyvin. Sitten ei muuta kuin muut varusteet päähän, värikäs uimalakki, avoveteen sopivat uimalasit ja turvapoiju aina ehdottomasti mukana. Ja sitten ei muuta kuin uiskentelemaan. Sitten kun on käyty uimassa, niin sittenhän meillä on aika riisua se. Eli miten märkäpuku riisutaan ja mitkä on sellaiset ensimmäiset huoltotoimenpiteet heti sen uinnin jälkeen. Niin jälleen kerran meillä tulisi olla kuiva alusta, eli kannattaa laittaa pyyhe siihen jalkojen alle. Sitten me vetästään, otetaan tuosta narusta kiinni, vedetään se vetoketju auki. Otetaan ensimmäisenä kädet sieltä, pujotetaan ja tosiaan puku saa mennä väärinpäin. Mä oon itse ainakin todennut, että paljon helpompi ottaa puku pois, kun antaa sen mennä väärinpäin. Ja sitten tosiaan noin hihansuut varovasti, että me ei vahingossa nyt repästä sit tässä vaiheessa sitä pukua rikki. Ja sitten rullataan tuosta lantion kohdalta sitten tonne nilkkoihin asti, sinne maahan asti se puku ja sitten lahkeet taas varovasti sieltä pois. Ja puku voi jäädä tällä lailla väärinpäin ja sen voi sitten huuhdella suihkussa ulkona tai sisällä. Tässä vaiheessa ei käytetä mitään pesuaineita ja ei tosiaan koskaan laiteta märkäpukua pesukoneeseen, vaan ihan huuhdellaan vaikka
Mulla on nyt tässä tämmönen mökkisuihku, millä mä huvuttelen ihan tuolla järvivedellä, mutta sieltä saa hiekat, sieltä saa hien, pissat, kaikki pois. Ja sitten tän voi jättää kuivumaan sit väärinpäin, mutta kunhan ei ihan suoraan auringonpaisteeseen, eikä tosiaan millään kuiva-ajalla kuivata. Mut henkarissa voi pitää sen aikaa, kun sen antaa kuivua, tai jossain tuolin sarjalla. Ja sitten sen jälkeen tosiaan säilytys sitten. Esimerkiksi Orkalla tulee semmonen ihan oma pussukka, niin mä itse säilytän sitä mun märkäpukua siellä pussissa. Lisää märkäpuvun huoltovinkkejä löytyy tuolta akuaction.fi-sivustolta, joten niihin kannattaa tutustua sitten myös. Ja jos sulla on nyt hankinnassa se oma ensimmäinen märkäpuku, niin ei muuta kuin shoppailemaan tonne akuaction.fi-sivustolle, tutustumaan niihin koko oppaisiin, Orkan ja Arenan, ja sieltä valitsee itselle parhaiten sopiva puku. Kiitos kun katsoit tänne asti, ja jos kysymyksiä tulee nyt mieleen märkäpuvun pukemisesta, riisumisesta, huollosta tai sitä märkäpuvun valinnasta, niin aina saa tonne kommenttikenttään jättää. Jatketaan siis juttua siellä. Moikka!